taas, no joo, toi tekee halus tehdä toi niin vitu, ei hullu, niin että toi halus tehdä tän jalkajutu uudelleen. Siinä on hänen jalkansa, katon näkyy se nopea taas. Joo, mä alan zoomaa tästä, että näkyy perse paremmin. Perse! Joo, mä kuvaan sun persettä. Noniin. Se ei näy vielä, sun pitää tulla tähän johonkin. Tuu tähän. Tuu tähän. Niin jotta. Lopetu. Tuu tähän. Lopeta. Joo. Se näkyy. Voit osi oikeesti ja tuu tänne päin. Siinä on. Voit osi oikeesti vähän ja laittaa taas näin. Et mä saan tulemaan klausit. No niin, on ollut paljon. Oli paljon. Laitetaan herra. Oi saatana! Mä kuolen oikeesti nauruun. Meillä on 3 näitä juttuja, ei tullu mitään. Se oli siinä. Ok! Toi haluu vetää tuon hänen turbo BMX:ltä hetken päästä. Vedetään oikeesti. Mut mä lupaan, että mä vedän sillä BMX:llä samaa. Noin. Aloitetaan.